lauantai 28.8. ja tämmönen ilta-aika. Sisälämpö 18, kosteus 70. Siitä on taas hetki vierähtänyt, viimeksi on tullut mitään videota tehty. No, syykin on tietysti tässä. Nyt on ruvettu tosiaan pakkeloimaan seiniin ja sitten ollaan niihin tietysti laitettu saumanauhaa ja siinä menee yllättävän pitkä aika. Se silleen tuntuu, että ei siinä kauan, että sen kun vähän jutasee tosta vähän jatkaa matkaa taas seuraava, niin kyllä siis kuitenkin. Se on taas tietysti eri asia, jos sitä hommaa tekisi 8 tuntia. 8 tuntia ja sitten vasta lähtisi kotiin, kun se jos tulee työpäivän jälkeen ja sitten tekee niitä peruskotitöitä ensin ja sitten sen jälkeen 4 tunniksi tänne, niin sitten ei saa ihan niin tehokkaasti tehtyä, mutta kyllä tästä pikkuhiljaa edistyy. Sehän tässä tietysti on, että kun pikkuhiljaa tekee, niin ei oikein näy sitä edistymistä niin kuin sillä tavalla. Näkee kyllä tietysti jo, että saumaa tulee, mutta tuntuu vähän siltä, että aikaa menee ja mitään ei tapahdu. Joo. Tuossa karkeasti ollaan nyt saatu 3-4 viikon aikana tehty käytännössä kaikki huoneet nyt hyvin valmiiksi tässä olohuoneessa. Kun täytyy tehdä tikkalta noin yli 2 metrin jutut, niin ne on nyt käytännössä tietysti jäänyt vähän tekemättä. Mutta käytännössä kaikki muut on tehty. Toki nämä reunat täytyy tehdä vielä, nämä kulmat siis. Mutta rupeaa noin sisäkulmat ole tehty ja tuon 2 metrin korkeuteen saakka. Kyllä se siitä. Tuossa on vielä 1 kulma tekemättä. Kyllä se siitä pikkuhiljaa. Joo. Oi. Sitä kyseltiinkin jo ammattilaisilta, että mitäs jos tässä niin tekisi tämän olohuoneen kaikki seinät. Tämä olohuonehan on 55 neliöä, mutta tässä kun on huonekorkeus on 3 metriä, niin vähän kyseltiin, että tässä on ehkä semmoinen 80 neliöä niin kuin seinäpinta-alaa, mitä pitää tehdä. Ja se on nyt karkeasti sen tyypin hinta, mikä nyt sitten vastasi, niin se on jotain siinä 12 € neliö. Eli siltä vaan niin hinnoiteltu. Eli tää on yksi iso olohuoneen niin valmiiksi saakka pinotettuna, niin se olisi noin 1 000. Jos se haluaisi valmiiksi kokonaan maalattuna, eli pohjamaali ja pintamaali, niin silloin olisi ollut sama hinta, että noin 1 000 siihen päälle lisää, että 2 000. Eli karkeasti, jos tästä miettii, että tässä kaikki nämä muutkin huoneet, kun olisi sanonut sille, että tekisi, niin se on ehkä 2 000 pelkkä tuo saumanauhoitus ja toinen 2 000 pelkkä maalaus. Sen verran tästä tulee sitten säästöä, kun itse tekee. Mutta huono puoli jätty on sitten se, että sit menee aikaa. No ei se kuulemma se tyyppi, niin sillähän on tietysti ihan päivätyö, että sekin olisi tullut tänne vain iltaisin tekemään tätä hommaa. Et silläkin olisi kyllä mennyt se 2-3 viikkoa ainakin. Joten me sitten ei otettu sitä nyt sitten ja ollaan nyt sitten tosiaan täällä sit vaimon kanssa paklattu seiniä
Jos jotain menekkiä haluaa arvioida, niin meillä on nyt noin 4 purkkia mennyt. Tuossa on Tikkurilan tavaraa ja sitten nyt on sitten Teknoksen saumatasote jiitä ja sitten tuossa Silora jiitä. Mutta noin 4 purkkia on mennyt. Korjaan siis 3 purkkia on mennyt, mutta 4 on niin nyt menossa. Että käytännössä sitten kun tämä on valmis täysin niin näin töineen, niin sitten on 4 purkkia mennyt. Ja saumanauha on mennyt karkeasti, mitäs nyt sanoisi sitten, 1 täysnäinen ja tossa on kanssa 1 täysnäinen ja sitten on 1 vajaa, että semmonen 400 metriä, eli karkeasti ehkä 3 rullaa. 3 täyttä rullaa, tai riippuen rullan pituudesta, että jos on 150 metrin rullia, niin 3 pyöreästi sellaista. Sinänsä niin menekki ei ole paljon, tommonen yksi Silora-purkkihan maksaa sen 30-40 tällä hetkellä. Ja sitten taas toi saumanauha, niin tommonen perus saumanauha, niin se on joku 10 kanssa toi 150 metrin rulla, eli ton näköinen pötkäle. Niin ei tästä niin hirveet sillä tavalla kuluja tuu. Muuta kuin sit vaan siitä, että oma aikaa menee hyvin pitkälti. Mut joo, tässä just on tää, tää tavallaan tää hidas vaihe, että sit kun kaikki seinät on hiottu, keltailla se täytyy vielä sit vetää tuolla Teknoksen kevyt hiotaso LF:llä tai LF plussalla, moiko LF, niin keltailla vetää noin pinnat sit vielä suoraksi. Sen kanssa sit vielä keltailla pikku kevyt hionta. Niin sit se rupeaa olemaan siinä. Sen jälkeen voi jo tehdä pohjamaalauksen. Mitä mä just nyt lueskelin internettiin, niin siellä on tosiaan sit just sitä, että pohjamaaliksi kelpaa käytännössä halvin mahdollinen, mitä vaan löytää. Että sitä kuitenkin toi seinä imee kuin sieni. Ja kuitenkin siihen on joku hyvä pinta saatava, niin siihen riittää mikä tahansa. Mut no, vaikka se olisi halvin mahdollinen, niin on se silti vähintään se 5-60 per 10 litran pönttö. Ehkä jopa enemmänkin. Varmaan käytännössä voi olla sen 80 pönttö. Joo. Betonilattia nyt pitäisi sitten olla jo kuiva pikkuhiljaa ja tässä nyt sitten vähän niinku tässä on niinku ongelma se, että periaatteessa kun on aikaa, mutta sitten taas kuitenkaan ei ole aikaa. On niin paljon kaikkea pientä tehtävää pihalla, että välillä vähän siivota, kun talvi on tulos. Kapea pitää tehdä, kun talvi on tulos. Niin, toki lattiaa pitäisi kans ruveta laittaa, mutta taas lattia on turha laittaa sitten ennen kuin sit taas kattopaneeli on paikalla. Ja sitten taas lattia ja katto on taas turhaa laittaa, jos seinät on kesken. Tää on vielä vähän tämmöistä. Disontalo puolesta ei ole vielä lämpöikää tuotu laittaa paikan päälle, että jännä juttu. Toki siellä nyt on varmaan YT:tä ja lomautuksia hyvin paljon, et en tiedä onko se itse työjohtajakin varmaan lomautettuna tai jotain, ei ainakaan ole kertonut siitä puolesta mitään. Mut joo, toi on tietysti ihan hyvä vinkki taas, että kun mullakin on osa niinku evästä vähän suolasta ja makeeta ja sit olisi kahvin
poroja ja muuta vastaavaa tuommoista kestomaitoa, mikä kestää lämpimässä, niin on hyvä, että ne on tuommoisessa umpinaisessa laatikossa. Että jos tänne nyt hiiri tulee, niin ei pääse heti syömään. Mutta ennen kaikkea se, että kun tää nyt on kuitenkin vielä suhteellisen pölyistä tämän kipsilevyn pölyn takia ja muuta, niin ne ei sit pölysty myöskään turhaan. Ne ei sit pölysty myöskään turhaan. Ja. Tästä nyt on vähän sit aikataulua vastaan nyt sillä tavalla tapellaan, että nyt kun ollaan elokuun viimeisiä hetkiä, kohta alkaa syyskuu, lokakuu, marraskuu ja joulukuu, niin tässä ei niinku tavallaan kuukausia ole hirveästi enää, kun rupeaa jo joulu tulemaan, niin vaikka tässä nyt on siitä vaan helppoa sisätyötä, että käytännössä kun ulkotyöt on kaikki tehty, siellä ei ole sillä tavalla mitään muuta kuin ehkä vaan sitä klapin tekemistä. Mutta kuitenkin se, että sillä tavalla on vähän kiirettä tietty, että saadaan sit noit seiniä kuntoon. Ja tarkoitus olisi ollut, että oltaisiin muutettu jo käytännössä nyt viimeistään tässä syyskuun aikana, mutta mä vähän luulen, että tässä nyt kun hommat tätä mahtaa vauhtia menee, niin ei oikein ehditä. No, toisaalta tämä pakkelointi kautta hiontavaihe on ehkä tämä työläin kautta hitain vaihe, koska pakkelin levittäminen on suhteellisen helppoa, mutta se on silti yllättävän työlästä, varsinkin jos tässä on korkeita huoneita. Vaikka olisi matalakin huone, niin silti se vaatii kun ikänä käytännössä tikkaa, että pääsee ylös, niin se on semmoista edestakas tikkailla pomppimista. Ja hionta tietysti kans on aika työlästä ja sitten sen jälkeen kun pitäisi sitten vielä sitten viimeinen tasoitus tehdä ja sekin vielä kevyesti hioon, niin siinä on sitä työvaihetta ja kaikkea on niin paljon, että siihen menee väkisinkin aikaa. Mutta sen jälkeen sitten tietysti maalaaminen on helppoa, se ei ole mitään muuta kuin iso tela, sen vaan tippaa aina maaliämpäriin ja rupeaa vetelemään, niin sehän on sillä tavalla helppoa. Se totta kai vähän siinäkin hiki tulee varmasti, mutta se on niin sillä tavalla helpompaa, että se ei vaadi sillä tavalla niin voimankäyttöä, niin kuin hionta tai muu vastaava. Ja no, mutta sitten kun se seinät on valmiit, niin sitten onkin oikeastaan seuraavana työvuorossa sitten onkin katto. Että sitten pitäisi melkein ruveta kattoa naputtamaan paikalleen. Ja sitten mielellään, mitä te täytyy miettiä vielä sitä, just, miten sitten toi just siitä, että vaikka nämä kaikki seinät on tarkoitus maalata, niin sitten jotkut seinästä nyt on tarkoitus sitten vielä laittaa tapettia ja muuta, mutta mä luulen, että tässä kohtaa voi olla helpompi nyt ensin pintamaalata vaan kaikki tai pohjamaalata kaikki ja sitten ruveta tekemään jo kattoa, koska sitä tapetointia pystyy tekemään jo vaikka sittenkin, kun tässä talossa asuu. Että se on saatu jo muuttolupa, niin se ei haittaa sitä. Muuttolupahan yleensä vaatii sen, että olisi toimivaa keittiöä, joku vessa ja suihku. Silleen tietysti harmillinen tilanne, kun vaikka taas nyt saisit nopeasti tehty tuolta jonkun vessan kuntoon, että sinne pyttyä ja äkkiä vaan vesiristeet paikalleen ja muuta vastaavaa. Jättää vaikka toisen vessan kokonaan niin kuin vaiheeseen. Mutta se vaatimus suihkusta on tietysti vähän sit sellainen, että jos sit saattaa mennä hetken aikaa vielä tuosta märkätiloista, missä on kodinhoitohuone, suihku ja sauna. Mutta toki sitten sekin vaihe on aika nopea, että kun täällä asunnossa ei tarvitse enää mitään muuta niin kuin sinkahta tekemään, että rupeaa olemaan ne kaikki pinnot niin kuin tästä valmiita ja muuta, niin lattiatkin ehkä jo sitten siinä kohtaa laitettu tänne muualle, niin sitten oikeastaan ei olekaan joka päivä sitten vedeneeristyshommaa tai lautushommaa tai mitä siinä sitten hommaa onkaan sitten enää.
Että kyllä se sit siinä kohtaa taas sit, kun vaan saadaan muut tästä pois alta, niin helpottaa. Se olisi tietty kans hyvä, kun olisi sellaisia kavereita, jotka auttaisi olisi semmosia, olisi vaikka niin iso suku tai jotain, että olisi sellaista, että pystyisi jelppimään. Että jos vaan tunnette jotakuta, sit kun te rupeatte rakentaa taloa, niin aina, vaikka se kaveri tulisi mitään muuta tekemään kuin vaikka tekemään halkoja tonne pihalle, niin kaikki on kotiin päin. Että kyllä sekin on sitten kuitenkin taas siitä ajasta pois, mitä on sitten täällä sisällä. Eli jos mä menisin tuonne ulos halkomaan halkoja, niin sitten taas mä en pysty täällä sisällä taas tekemään mitään. Joo, alun perin silloin joskus mietittiin sitä, että jos talopaketti olisi tullutkin jo viime syksynä. Mutta kyllä se niin kuin näin jälkikäteen, kun miettii näitä työvaiheita, että käytännössä maaliskuussa, tässä nyt oli no joo, oikeastaan huhtikuussahan sitten, no maaliskuussa ruvettiin jatkamaan tietysti maatöitä, mutta huhtikuussa oikeasti tehtiin sitä kaikkea putkistojen ja kaikkien näiden asentamista ja sitten käytännössä siinä toukokuun alussa valettiin jo perustuksia ja muuta vastaavaa, niin kesä, heinä, elo. Siitä on vasta 3 kuukautta aikaa ja nyt ollaan tässä tilanteessa, niin jos me oltaisiin syksyllä oltu tässä samassa tilanteessa, ilta-aika vähän väsyttää, onneksi on kahvia. Niin jos me oltaisiin elokuussa oltu tässä tilanteessa, että talo olisi vasta niin kuin valmista ja nyt olisi pitänyt sitten elokuussa odottaa sitä, että betonilattiat kuivuu tästä näin sentti per viikko, eli tästä tapauksessa pitäisi olla 2 kuukautta, niin sekin olisi mennyt sitten hyvin pitkälle marraskuuhun saakka. No toki sisätöitä pystyisi aina tekemään ja varmaan sitten olisi tietysti toi lämmitys laitettu kuntoon varmaan nopeamminkin, mutta sitten on tietysti aina toi ulkohommat on tietysti aina vähän semmoinen, että siellä sitten ulkohommat, eli kaikki nämä työmaa-aikaiset kuormalavat ja ylimääräiset puut ja pakkelit ja kaikki mitä sinne on jäänyt ulos, niin se olisi ollut varmaan aikamoinen viidakko sitten täällä ulkona sitten niiden kanssa. Siis tarkoitan sitä, että ne olisi jäänyt sitten varmasti talven yli, että niitä olisi päässyt sipomaan sitten vasta ensi keväänä ehkä pois. Plus tietenkin kaikki muut pihatyöt. Joo, siinä on tämmönen pihagrilli. Sopivasti se laitettiin noin 60-senttinen kaivorengas tohon, kun sit me vaihdettiin toi alkuperäisen porakaivon renkaat. Siinä tuli itse asiassa 2 rengasta, jotka metrin halkasi joltain, kun alun perin siinä oli vain yksi 60-senttinen, niin saatiin siitä tommonen hyvä grilli, että siinä voidaan vähän hiiliä sinne laittaa ja muuta sellaista. Ja nyt kun tulee tuommoista pientä puuta, tai on tullutkin johteen pientä puuta, niin voi kaiken sen puun tämmösen niinku silpun sit polttaa tuossa grillissä. Takapiha on tosiaan tän näköinen. Vähän on kerännyt tuohon kertopuuta ja tommoista lankkua. Jos niin nyt vielä olisi käyttöä ja totta kai grillikin täytyy olla. Itse asiassa kyllä sen verran käyttö on, että toi pesuhuoneen kattohan pitäisi laskea 30 senttiä alas. Siinä on se alas laskettu katto. Niin jonkun verran puut menee vielä sit siihen, sitäkin on sit tässä vielä alla vähän piilossa. Ja sitten tietysti kun vähän ehdittiin tekemään klapeja, kun oli aurinkoiset kelit, niin tässä on sitten kuormalava. Tässä on tommonen eurolava alhaalla ja 2 tuossa niin sivuilla pystyssä niin pituussuuntaan.
Eli se on mahdollisimman korkea. Sitten tässä on kolmet pinot. 1 pino, 2 pinoa ja 3 tulee tähän niin eteen. Että nämä on jo täysin nämä ja tää on nyt niin puolikas. Ja siinä kasvaa tuolla tilkettä, mitä kaikki on sitten tullut sitten, niin toi on aika hyvä patentti mun mielestä, että kun sen tekee noin, niin korkeus on aika bueno. Ja sopivasti tuosta talosta, kun jäi noita harmaita päälilankkuja, niin aina yksi sellainen päälilankku tohon, niin se on 4 metriä rapiat pitkä, niin tää on siis noin 4 metriä leveä kokonaisuus. Niin tästä saa just tämmösen hyvän tuen sitten koko matkalle. Tohon se voi ruuvata sit kiinni, niin sitten ei käytännössä ole mitään muuta tukea. Eikä oikeastaan muitakaan ruuveja käytännössä yhtään mihinkään. Et noi kuormalavat on ihan omalla painollaan pystyssä. Periaatteessa sitäkään ei tarvitse ruuvata tohon ollenkaan. Et se kyllä pysyy siinä. Toi kattoo kaikki nämä pystyssä ylimä ruuamattakin. Et siellä on se. No mä tiedän, niin itse asiassa nuo reunimaiset kyllä saattaa ehkä kipsahtaa nurinko. Sitten kun tulee paljon puuta, mutta no nytkin se on vaan niinku yhdellä ruuvilla. Sitten laitoin, kun tuossa tuli tämmöistä kipsilevyä tarjolla, niin laitoin vähän kipsilevyä tonne alle. Että saa siihen niinku paremman katon. Ja sitten oli tätä katon mikäs tää nyt on toi vesikatto, aluskate se oli, niin aluskatetta, kun se on tuommoista 1,5 metriä leviää, niin vähän tuohon suojaksi, ettei just pahimmat sateet saada päälle. Joo, kun tuolla tosiaan puutavaraa tuolla näkyy iso kasa, niin se olisi tarkoitus saada pilkottua mahdollisimman paljon, mutta jos tässä nyt on se ongelma, että tuossa näkyy klopikone, toimii loistavasti, semmonen kineettisen energia-iskuvoimaan, mikä vaan tök tekee näitä ja pölkkyjä, niin, tai klopeja niistä pölkyistä toimii hyvin, niin, mutta niin palatakseni siihen, että virallisestihan puutavaraa tai ylipäätään niin sanotusti palaavaa tavaraa saisi säilyttää vaan 8 metriä talosta. Eli tästä pinnasta 8 metriä tänne päin. No, mähän tietysti luulin, että toi on 8 metriä, mutta kas kummaan mittasin, että osa, niin 8 metriä olisi just ton kuormalavan toisella puolella. Joo, eli tässä voi nyt tulla se ongelma vastaan, että jos palotarkastaja on ilkellä tullella, niin tuo koko pino täytyy siirtää pois. Eli mun hyvä suunnitelma siitä, että noin voisi olla tosa ja tosta voisi hakea tavaraa sitten takkaan sisälle, niin ei oikein toimi. No, jos ne laittaa tonne ylös, niin kuin kanssa suunnittelin, että jos laittaa, niin täytyy muistaa se, että myöskin palaavaa tavaraa ei saa laittaa 4 metriä lähemmäksi rajaa. No tästä ei tietenkään näy sitä, mutta ehkä tuossa suurin piirtein missä toi koivu on, niin siellä rupeaa olemaan sitten jo raja. Toki se raja menee hyvin tolleen jyrkästi tonne metsikköön päin, mutta eli käytännössä sekään ei oikein onnistu. Ja sehän onkin just monen ihmisen ongelma pienilläkin asuinpaikoilla ja asuinneliöillä, että jos niillä on puutakka, niin mihin hitto ne laittaa sitä puutavaraa. No tietysti monethan sitä laittaa just tolla tavalla heti kun palotarkastaja on lähtenyt, koska hän se sen jälkeen tulee enää katsomaan, että miten se puutavara on säilytty tai ei ole säilytty. Se on vaan sen yhden kerran, kun se tekee sen käynnin. No, onneksi mulla on backupi suunnitelma siihen, että kun tuossa tietysti on tää iso kolon, niin pitäisi tulla autotallon katos jossain kohtaa. Niin siinä se on sitten riittävän, tuohon vaan tekee samanlaista pinoa, niin siinä se on riittävän kaukana talosta ja rajoista ja
muista vastaavista. Sattuu muuten grillikin on 8 metrin päässä, onneksi. Eli ei tarvitse lähteä siltämään grilliä vielä mihinkään. Että täytyy nyt sitten katsoa sitten, että kun tuohon tulee se autotallikatos, niin sitten on tosiaan mullakin, vaikka mulla on 5004 ääniä, niin ei mullakaan helppoa, koska sitten pitäisi autotallikatoksestakin tästä olla 8 metriä. Sitten se on tälle suuntaan rajana, että mihin sitten laittaa sen puutavaran. Niin käytännössä, jos mä haluaisin fiksusti tehdä, niin ainoa oikeastaan vaihtoehto on se kuitenkin lähteä viemään se vaikka tonne. Ja tässä kohtaa se rajaläheessä on varmaan se pieni ongelma kuin se, että se on niinku talon lähellä. Mut joo. Semmoista tällä kertaa. Täytyy varmaan taas päivitellä se, kun on saanut ehkä huonetta jo pohjamaalattua paremmin. Mut joo, ne kaikki, ketkä nyt tosiaan siellä kattelee tämmösiä typeriä videoita niin kuin mullakin, niin ei kannata turhaa ehkä pelata sitä pakkeloimista, pinnottamista ja sauman nauhan laittamista ja tälleen. Kyllä sen pystyy laittamaan itsekin. En ole koskaan mitään rakennustöitä ikinä tehnyt sinänsä. Mut kyllä mä nyt tietysti vasara pysyn kädessä ja tälleen niin onnistuu. Niin kyllä se niin kuin tässäkin kun rupeaa tekemään vaan, niin kyllä se sit pikkuhiljaa se rupeaa sujumaan ja sit pikkuhiljaa se sujuu vähän paremmin. Ja sit kun niitä on muutama 104 tehnyt, niin sit jo homma sujuukin. Sitten kohta on jo niin kuin silleen, että kun se rupeaa just sujumaan, niin sit on kaikki tehtykin jo, ettei tarvitse enää mitään tehdäkään. Että homma on ohi. Mut joo. Siinä on tietysti pieni säästö siinä on, mutta tietysti jos on kiire. Ja on semmosia ihmisiä, sen tyyppisiä ihmisiä, että haluaa saman tien muuttaa asuntoon sisälle, niin totta kai. Sitten mä kyllä ymmärrän hyvin, että haluaa heti valmistaa ja silloin ehkä kannattaisi maksaakin siitä, että joku muu tulee tekemään seinät sit puolesta. Ja se tietysti täytyy nyt sanoa, että vaikka mä nyt sit sanoin, että tässä on ehkä 4 tonnia, eli koko kämpän pakkelointi 2 tonnia ja maalaukset toiset 2 tonnia päälle. Niin kuin jos se nyt haluaisi tehdä ehkä 4 tonnia yhteensä, sanotaan 5 tonnia karkeasti, niin kuitenkin se, että isäntalo listahintalla on kuitenkin se on ehkä jotain 10 tonnin luokkaa. Että sit jos sen haluaa siihen päälle, niin ei varsinaisesti sitä kerro sitä hintaa, mutta se on noin 10 tonni, mitä mä laskeskellut. Eli ne kyllä velottaa 10 tonnin. Mutta sitten maksaa alvi nolla tietysti sit sille jollekin X-firmalle, mikä tulee sen tekemään, ja maksaa sille sen ehkä 5 tonnia, 6 tonnia. Että ne tekee sen pois ja sitten isäntalo pitää itsellään omanaan välityspalkkionaan niin sanotusti sen toisen puolikkaan melkein käytännössä. Et vaikka se niinku kuulostaa hyvälle ja helpolle, että juu, että mäpäs sanoinkin isäntalolle, että tehkää vaan itse niinku tää, että sit on helppoa muuttaa valmiiseen taloon, mutta kyllä sit joutuu maksamaankin. Esimerkiksi toi terassikin, mikä mulla tuossa nyt on ulkona, niin 10 neliöä terassiin, niin korjaan 34 terassiin, kun se on 10 metriä pitkä ja 3 metriä syvä, niin 34. Niin mun mielestä senkin listahinta oli joku 8-9 tonnia, mutta sen puutavara-arvo
Plus sitten se itse työmies, kun teki sen muutamassa päivässä rapiat, niin ei siinä varmaan puutavaraa kautta työkustannuksia kaikki päälle, jos laskee, niin ehkä se maks 4 tonnia, jos sitäkään. Mutta se siinä just onkin, että design-talokin on niinku hyvä tietysti myymään mutta käytännössä design-talohan ei ole mikään muu kuin se on vaan semmoinen niin kuin jälleenmyyntifirma, että se kyllä ottaa sen työn vastaan ja sitten tavallaan jälleen myy siitä niin kuin osaa sinne, osaa tänne ja pikku osaa tonne. Ja vaikka se onkin niin kuin design-talon alla oleva ihminen, ketä sen tulee sitten tekemään, timpuri tai sähkömies, niin käytännössä nekin on semmoisia niin yksityisyrittäjiä design-talon alla, mikä vaan sitten laskuttaa design-taloa, että ei noita määrätyin hinnoin. Ja käsittääkseni samaa vähän muillakin. Mut joo, eikä tässä sen kummempaa, kello rupeaa niin paljon, että ulko rupeaa tulla pimiä, niin tästä varmaan täytyy kohta hipsi kotiinpäin. Että täältä kuitenkin puuttuu myös se suihku. Suihku ja sauna, niin ei vitti täälläkään sit jäädä yötä viettämään, eikä ole kyllä telkkariikaan. Mut joo, katsellaan tosiaan taas, kun jotain päivitettävää on. Moikka moi!